Maailman merissä lymyää monenlaisia eläimiä. Osa on värikkäitä ja kauniita, osa taas kuin suoraan pahimmista painajaisista. Mutta arvaapa mitä? Juuri se kaunis ja värikäs otus voi olla paljon vaarallisempi kuin pelottavan näköinen peto. Tässä videossa sukellamme syvälle ja paljastamme 5 vaarallisinta merieläintä maailmassa. Yllätyksiä on taatusti luvassa, joten hypätäänpä syvyyksiin. Sinitäplämustekalan nimi paljastaa hyvin tämän eläimen ulkonäön, sillä kyseessä on pieni mustekala, jonka kropassa on sinisiä täpliä ympäriinsä. Se on niin pieni, että se mahtuisi sinun taskuusi, mutta älä anna tämän hämätä, sillä vaikka eläin ei sinänsä ole aggressiivinen, se tarvittaessa antaa värisignaalin varoitusmerkkinä, jolloin sen siniset renkulat muuttavat väriä ja se erittää tappavan vaarallista hermomyrkkyä, joka lamauttaa ihmisen hengityselimistön. Sinitäplämustekalan myrkky riittäisi tappaakseen 26 aikuista ihmistä muutamassa minuutissa, mutta älä huoli. Sinitäplämustekaloja tiedetään elävän pääasiassa Tyynellämerellä ja Intian valtamerellä. Seuraavana on rausku, jonka moni varmasti tunnistaakin sen ulkonäöstä, mutta ei kuitenkaan tiedä, kuinka vaarallinen kyseinen eläin onkaan. Rauskut viihtyvät merenpohjassa hiekan seassa lymyillen, mutta saattavat hyökätä, jos niitä menee häiritsemään. Vaarana ovat sen myrkylliset piikit, jotka sijaitsevat niiden hännässä ja joita rausku käyttää iskien, kun se tuntee olonsa uhatuksi. On kuitenkin syytä huomata, että sen ensisijainen puolustuskeino on uida pois, minkä vuoksi sukeltajia muistutetaan olemaan ahdistelematta niitä rauskun myrkyllisistä piikeistä johtuva pisto. On erittäin kivulias, muttei kuitenkaan yleensä johda ihmisen menehtymiseen. Suistokrokotiili on maailman suurin matelia ja on ulkonäkönsä puolesta sen verran pelottava, ettei moni tämän kuumottavan näköisen möhkäleen lähelle haluaisi. Se voi kasvaa jopa 7 metrin pituiseksi ja painaa huimat 1000 kiloa. Niillä on myös eläinmaailman voimakkain purenta ja ne ovat aggressiivisia puolustaessaan reviiriään, mikä tekee niistä erittäin vaarallisia kaikille, jotka sattuvat niiden tielle. Jos tämän otuksen hampaisiin joudut, niin huonosti käy. Valkohai on monelle tuttu tappajahai-leffasta, mutta ne ovat oikeassakin elämässä vaarallisia, jos satut niiden lähelle. Ne voivat kasvaa jopa 6 metriä pitkiksi ja painaa 1800 kiloa. Valkohailla on suuret ja terävät hampaat, mitkä tekevät puremasta äärimmäisen vaarallisen, ja niitä tavataan usein trooppisilla rannikoilla. Kehittyneen kuuloaistinsa avulla se havaitsee helposti vedessä kantautuvat äänet, ja ihmisten uimarannalla aikaansaama voimakas ääni houkuttelee haita rannan läheisyyteen apajille. Viimeisenä meillä tulee monelle yllätyksenä huomattavasti pienempi ja ei niin pelottavan näköinen merielävä, nimittäin siipisimppu. Aivan kaikkien sukeltajien ja snorklaajien sydämeen pelkoa kylvävä siipisimppu on vaarallinen, mutta samalla erittäin kaunis ja näyttävä kala. Sen pehmeästi lepattavien evien joukossa on yli 100 piikkiä, jotka voivat aiheuttaa voimakkaan myrkkyannoksen, joka aiheuttaa äärimmäistä kipua ja harvinaisissa tapauksissa oireita, kuten tilapäistä halvaantumista, hengitysvaikeuksia ja pahoinvointia. Vammoja tapahtuu, kun ihmiset tulevat liian lähelle, joko tahattomasti tai yrittäessään pyydystää siipisimppuja tuottoisaa akvaariokauppaa varten. Se on niin kingi meressä, että jopa hait karttavat sitä, sillä kukaan ei halua tulla sen myrkyllisten piikkien pistämäksi. Sellainen video tällä kertaa, ja mitäs jos tsekkaisit tämän videon seuraavaksi